Tässä jaksossa käsitellään noin turvakaarien tekeminen loppuun ja katsotaan vähän noitte niihin liittyvien vahvistusten tekoon ja sitten tuossa videon lopussa voisi vähän käsitellä myös sitä, että miten tuo tuli tehty nuo turvakaarit nyt kokonaisuudessaan ja sitten mitä ensi kerralla voisi tehdä sitten toisin niihin liittyen. Tässä on kulmavahvikkeiden teko on loppupeleissä aika helppo homma, että pitää tehdä tämmöinen mallikappale, minkä leikkaa sitten pellistä. Nämä mitathan on tietysti sanottu siellä AKK-ohjeessa, mikä mittas ne pitää olla. Niistä voi sitten itse keksiä sen lopun, että minkä muotoisista nyt tekee. Ja tässä on nämä reijät on näiden kevennysreikien kohdistusta varten sitten. Mutta tosiaan niin leikkaa ensin pellistä tämmöisen kappaleen, niin sehän onnistuu sille, että ottaa nyt se vaikka millisen pellin ja piirtää siihen viivat tuosta tämän paperin mukaisesti. Ja sittenhän noilla peltisaksillakin menee helpostikin se millinen pelti. Sitten kun se on leikattu, niin tehdään näihin pisteiden kohdalle reikä. Tämmöisellä askelporailla menee ihan hyvin tuo. Tämä nyt tein tähän 30 milliseen, se on tuo kolmanneksi viimeinen, niin reijät ja sitten sen jälkeen kun ne on tehty, niin tuli tehty tämmöinen kevennyksiä, nyt on helpompi tehdä. Että tässä on niin kuin sädeet tuolla nurkassa ja vastaavasti sitten toinen säde tuossa, niin se pellin kun laittaa tuonne väliin, niin se tekee sen kulman tuohon oikein. Että tässä on vielä vähän parantamisen varaa kuitenkin, mutta ajaa sekin ihan tekee hommansa, mihin se on tehtykin, että nämä on nyt on tämän muotin mukaan tehty tämä vahvike. Se on ihan ok ja se on tehty suoraan nelivitoiselle putkelle. Siihen käy kyllä ihan suoraan. Sitten tämä on 3/8-putkelle tehty, mutta sitten tämä itse kappale on muokattu nelivitoiselle putkelle käypäiseksi, kun tuossa on kaikki nuo putket 4/5 millisiä. Mutta siinäkin vaan piti oikeastaan kasvattaa tätä keskikohtaa, että se näkee tuossa tuosta, että se oli 8,5 milliä, mikä toi ero, niin sitten se käy kyllä suoraan myös tuohon 4/5 päälle. Sen verran tietysti tarkennuksena vielä, että eihän tämä nyt itsestään mitään tee, vaan kun se on se pelti laitettu tänne väliin, niin se pitää myös sitten jollakin painaa tämä. Mä oon sen tuolla prässillä tehnyt, voisi mennä myös lekalle joku millinen peltikin, mutta tässä nyt on noita 4 reikää jo tehty nuo kevennykset, niin sitten tänne 5. nyt tehdään tässä nyt, jotta se selviää miten se oikein toimii tuo laite, että se aikaisempi selostus saattoi olla siitä vähän epäselvä. Eli tuohon tässä nyt on 30 reikä ja tämä akseli on 3/2, niin se ei mene siitä läpi suoraan, niin se nyt asetellaan kumminkin tuohon keskelle, tai suurin piirtein keskelle tuo. Ja sitten kun ruvetaan sitä vaan painamaan tuolla prässillä, niin pitäisi katsoa, että se nyt on siinä noin keskelle, että muuten se menee vinoon vähän tuo. Mutta tää tietysti tällä ei ammuta. Ja nyt se nyt meni siitä läpi. Ja tää nyt oli tässä tää parannusidea, että tää olisi suoraan 30 toi yläkappaleen halkasia, niin se menisi sitten läpi siitä pidemmän matkaa, että sitä ei tarvitsisi näin kauan sitten prässillä polkea, että se voisi olla jostain näiltä nurkin vasta sitten tulla 3/2, niin se ajaa siihen samaan asiaan kuin tuo äskeinen juttu. Silloin se ei menisi niin helposti vinoonkaan. Mutta tästä sitten ei tarvi olla vielä huolissaan siitä, että nyt on ihan banaanilla tuo. Että se on kumminkin suunniteltu sille, että tämä laippa sitten oikaisee ihan sinne ihan viime metriillä. Ja nyt se on se niin kuin tippui siihen, mistä on vähän ohennettu. Niin se on nyt just siinä kohdassa, niin kun se lähtee tekemään tuota itse taivutusta. Niin tästä nyt eteenpäin sitten jatkaa vaan samalla tavalla.
Mä en tiedä paljon tähän pitäisi nyt laittaa tuota painetta, mutta mä oon nyt yleensä jossain 4 sen käyttänyt. Varmaan yksikin riittäisi. Sitten kun ottaa se sitä pois, mä en yleensä ole juuttunut tänne, niin siinähän se nyt on valmiina se viideskin. Tässä sitten on ihan muutama näitä, mitä saa sitten tehdä. Mutta tosiaan tuossa huomaan nyt hyvin, että se alun perin oli ihan banaanilla, niin se kyllä se laippa sitten oikaisee se suoraksi siinä lopussa. Joo, pitää näitä jäykisteitä vielä tehdä 2 kappaletta ja tossa nyt on polkastu tuolla keventimellä nuo reijät tähän näin. Sitten pitäisi vielä pyöräyttää näin semmoisen U-muotoon, niin pitää käyttää tämmöistä köyhän miehen mankelia sitten. Keskellä. Kenne hanska. Tämä on tosi hienostunut laite, mutta ajaa asiansa. Kumminkin tämä millinen pelti menee aika helposti kyllä käsinkin, että ei tuota kyllä ongelmia, mutta hyvä pitää hanskat käessä, kun voi olla vähän teräviä. Tosiaan tuo putki on sama turvakaariputki, mitä tuolla nyt on autossakin, niin tulee se halkasia kerralla sitten ainakin tuohon taitokseen kohdalle. Sitten mennään katsomaan, kun ei käy taas sinne tietenkään paikalle. No kyllähän se siihen vahingossa sitten kuitenkin sattuu. Toiselle puolelle. Joo. En se sitten kun hitsas ne vaan paikoilleen. Hitsataan kuitenkin nuo turvakaariputket loppuun ennen vahvistuksia.
kunnon pitää toi etuputken hitsaaminen, mutta nythän se olisi tehty. Niin seuraavaksi pitäisi teräsharjata nuo kaikki saumat ja sitten hitsata vielä nuo vahvistukset, niin sitten olisi tämä kehikko aika pitkälti valmis sitten. Vähän ahteen puolella tätä takapenkki nykyään. No tässä silti jalkatila paremmin kuin vitossarjan bemarissa. Meinnäs kaikessa kirsi ja toi pääkaaren diagonaali yläliitos hitsaamatta, mutta ei kattoo nyt olisi ollut niin justisat, jos siihen ei olisi tota niin saumaa tullut. Muuten on kyllä tuo ylänurkka semmonen, että tämmöisen vanhemman auton kohdalla niin ennemmin tän ajas nyt katolleen kuin pyörille, jos ulos täytyy väkisi ajaa. No niin, siinä rupes olemaan nuo pakolliset vahvistuksetkin jo tehty tuohon turvakaari, että siinä on oviristikot ja tuo pääkaari. Ja sitten tuo takaristikokin on vahvistettu, sehän ei ole ollut pakollinen, mutta samallahan se vahvistui sekin. Ja sitten on tänne eteen laitettu myös nämä A-pilari vahvikkeet, tai että on saatu hitsattu tuo turvakehikko kiinni tuohon koriin. Ja tänne on vielä tulossa sitten yksi ainakin tähän pääkaari ja tämä B-pilarin väli yksi. Varmaan tuo reiitetty pelti siihen molemmin puolin puolen metrin pätkä, niin sekin on ihan sitten tukeva ja varmaan mahdollisesti myös yhdistää tuon oviputken sitten kanssa tuohon B-pilarin. Mutta ne voi sitten tehdä kyllä myöhemminkin, että seuraavana nyt olisi tuo noiden penkikiinnikkeiden rakentelu tänne, kun nyt on tuo pääkaarikin tuossa valmiina, niin näkee sitten mihinkä kohti sen penkin nyt tarkemmin laittaa sitten. Että sehän on silloin sovitettu ennen näiden kaarien rakentamisen aloittamista, että se mahtuu tuonne. Valitsin näihin turvakaarin perusrakenteeksi tuommoiset, että näissä on niin kuin ristikot tuolla takana ja sitten katossa. Niin seuraavalla kerralla en tekisi tänään noin, että se on aika työläs. Erityisesti nämä ylänurkat, että siinä on niin monta putkea tulee tuonne samalle alueelle, että ne on todella hankala jo loveta ne putket sinne. Ei ole siis tämäkään nyt huono vaihtoehto, mutta se, että ne olisi tuolta takanurkista, lähtisi nuo putket niin kuin nyttenkin, mutta sille, että siinä ei olisi tuota takana ristikkoa, vaan että ne tulisi tänne pääkaren keskelle ne putket tuota takanurkista tavallaan. Se tulisi niin kuin yksi iso ristikko, että se lähtisi tuota takaa ja tulisi tänne keskelle ja tästä keskeltä taas lähtisi sitten tuonne etunurkkiin molempiin. Ja semmoinen tavallaan tupla V-tyyli. Sillä lähti sitten ensi kerralla tekemään sitä. Se on paljon helpompi sitten tehdä noin putkiinkin loveukset, kun ne tulee todellakin tänne tosiaankin tämän keskelle. Ja niiden välillekin saa jättää vielä sen 10 senttiä maksimissaan väliä. Niin siinä ei sitten ole niin hankalan muotoisia niitä liitoksia. Ja totta kai myöskin sitten ensi kerralla tekisi vaan ne 4-15 putkesta vaan ne, mitkä on vaadittu. Eli tässä tapauksessa olisi ollut tuo pääkaari. Sekä tuo tuulilasiputki, mikä tuossa tuulilasin yläreunassa menee. Ja kaikki muut olisi saanut olla 3-8-putkea. Muuten varmaan tulisi tehtyä tämä ihan suurin piirtein samalla tavalla kuin nyt. Näihin oviristikkoihin vielä, että en välttämättä tekisi nämä oviristikolle varmaan ennemmin niin, että se olisi tuo alalta menisi suora putki ja sitten toinen lähtisi tuota, niin tästä menisi tuo suora putki noin ja sitten tästä lähtisi vain toinen putki sitten tonne noin. Ja siinä jäisi taas näiden vahvistuksia paljon pois tähän, ei tarvitsisi tehdä näitä pellistä vahvikkeita sitten tänne oviin. Eikä tuonne kattoon, eikä myöskään tuonne taakke. Et siinä jäisi ainoastaan sitten tähän pääkaaren diagonaaleihin noin vahvistukset.
Sekin tuli vielä mieleen, että toi pääkaari tulisi luultavammin laitettua seuraavalla kerralla pikkasen taaemmas. Niin varmaan 5 senttiä siirretä sitä vielä lisää taakkepäin, niin olisi tuolle kuskinpenkin kallistukselle sitten enemmän vaihtoehtoja. Sekinhan on tietysti hyvä pitää mahdollisimman lähellä sitä penkkiä, mutta se 5 senttiä tulisi siinä kyllä tarpeeseen. Se kyllä nytkin mahtuu sinne olemaan sinne ja pystyy saamaan sen ajoasennon ihan hyvin, mutta sitten jos olisi yhtä pidempi kuljettaja kuin minä, eli 180 senttiä siitä ylöspäin, niin sitten olisi varmasti jo vähän hankaluuksia löytää se ajoasento siihen sitten oikein. Nyt olisi tarkoituksena tehdä noin penkin kiinnikkeet sitten valmiiksi tähän näin, niin tuossa tämä pyöreä muoto pois, leikataan se pois, laitetaan siihen pellistä uusi. Siitä on nyt leikattu toi pala pois. Sitä päätin laajentaa suorana tää linja tästä, niin sen pitää ottaa vielä sitten pois. Tämä tuli laajennettu vähän isommaksi kerralla, niin mahtuu sitten oudon näköisiä taitoksia, kun pitäisi olla aika paljon helpompi taiteilla. Ja siitäpä se oikeastaan lähtee liikenteeseen.